Dödi. Eilen oli Mustavuodessa lasketteluhommien viimeinen päivä ja tänään alkaisi sitten kevään edistäminen ja kesän tekeminen Trail Crewn toimesta. Vähän on vielä lunta mäessä. Ei se mitään. Päästään varmaan vähän ajaankin. Piikit on alla ja pyörät on mukana ja täällä on vähän Trail Crewlle uusia leluja. Pääsee taas levittää ja tamppaa. Ai että. Tästä se kausi lähtee. Yeah boy. Ja näin se kevät etenee. Robit on auki. Täällä puistetaan jäätä. On aika työmaa. Kivikko on auki. Täällä vedetään kahden kangen taktiikalla. Kohta ajetaan. Heippa. Moro! Tää puoli radat oli kauhean huonosti raa. Katsotaan. Kauanko pysyy nousulatu kantavana. Tästä se kausi alkaa. Jaha. On kyllä liukasta. Kokeillaan semmoinen mettä. Ei se helppoa. On kyllä hurjaa tää pysähtyminen. On aika surffailua. Joutuu vähän aina täyttelemään näköjään. Oi kun on siistiä. Saa nähdä kauan tää kestää. Kurkkaa vähän
toistakin puolta. Pääseeköhän tuosta ketjusta yli? Täällä on vähän jäisempää. On meillä nasta. Nyt on nasta. Etulokaria en muistanut laittaa. Oho. Siellä on vähän jäätä. On aika siistiä. Pitää kiilata heti. Sinne vaan. Vankilasäännöt. Niin. Kaikki saa. Mennäänkö kasassa niinku, ei peräjunaa vaan. Niin kunnon. Se voi kunnon köntti. Klimpinä. Yhteen lähtöön. Ei sinne pahasti tattu. Onks se ready? On ready. Ei oo ennen kuin se. Ei. Anna Timo mennä vaan. Timi on pehmeä. Se oli komeeta. Ai saakeli. Muut tulee päälle. Oh. Vähän pehmiää paikat. Oh. Oh.
Niin kuin niin monesti ennenkin, päiväni Mustavuoressa päättyy rengasrikkoon. Oli sisuri tai ei sisuri, niin mä onnistun aina puhkaisen renkaani. On se kummallista. No, ei mitään. Oli hauska ajella sohjorinteissä ja mutasissa ja jäisissä metsäreiteissä. Tästä on hyvä jatkaa kautta. Katsotaan taas ensi kerralla. Se on moroa!